onhan jo jonkin aikaa puhuttu aika paljonkin niin kuin siitä, että miten johtajuus on suhde tai perustuu vuorovaikutukseen. Mutta mä en ole mitenkään vakuuttunut siitä, että sitä on ihan täysin ymmärretty, mitä se tarkoittaa. Mm. Et se ei niinkään tarkoita sitä, että nyt pitää pyrkiä pelkästään niin kuin vuorovaikutukseen sen sijaan, että vetäydyn kauas. Se tarkoittaa toki sitäkin. Mutta jatketaan tästä supernaarissa.